Mä oon ihan ready. Jos mä voitan näitä alussa niinku jos laakaan, niin mä kyllä lähden ainakin vittuun. Ai että, Ventun pois. Kävisikö ysi, silloin kaikki on tullut. Pitää kattoo. Joo, ehkä jos täällä tämmösi. Kyllä varmaan. Ui! Hei, ota kiekko. Santeri! Hei, tällä kertaa se ei ollut minä. Se ekan aloitus voitu, mutta sulla on nyt kaksi. Edä. Oho, oi mikä maski. Älä. No. Rumpu muuta, että tänään kun lähit ryhmästä, niin pistettiin pataa sydäntä soimaan. Niin mä pistin saman tien, kun sä oot turpaista, sä rehasit ihan kunnolla, pistin saman tien. No. Sanon nyt vielä, että sä et edes rehaan. Eikö se oo vaan hiljaa? Pistin mun teille. Mm. Hei, toimiko? Aloitukset toimii? Mä voitin tää. Sit Remo. No oltiin kyllä toinen erä hieman mankelissa. Santero saa tosta rankkarin, mutta... Ei. Hei, oota. Mä en todellakaan oo hyvä siinä. Varo! Koitin vetää tuulimyllyn siitä ohi, mut ei se onnistunut. Ai, kun lottiin hoppas. Ei lotti syntisen tikun. Remo, vittuu sieltä. Mene! Santeri! Nyt! Pakki on nopea. Ei vittu, kun toi en mä pääs. Joo, toi Santeri, kun mähän vetän pelejä aina sen takia. Noin! Joo. Kannatti se pyytää näköjään. Hei, kato, mä jinksasin itselleni ton maali. Nyt mennään pelaa niin tyyppejä vastaan. Joo. Niillä on 4. Joo, mennään. HC Risujemmarit. Nyt voi kuulemma laittaa haastepyynnön. Oliks niillä hyvät statsit? 7-3-2. Mitä vittua? Laita videolle. Oho. Fart. No, annetaan näille turpaan, niin... Voidaan sanoa, että pojat ammuskelee. No, siinä ei kauan kestä. Paskamaalilla 1-0 jo. Tärkeet ovat Hitler sai syöt. Kattakaa noin viikset, siis aie. Santeri. Mistä jokella? Oi! Oi! Ei se jokke. Remu, sun ei tarvi sit taas esittää noin mitään hyvää, koska sä oot paska. No miten tossa ois voinut syöttää, kun sä meinasit ensinnäkin mennä paitsi onomsi, ja sit en niinku... En menny, se oli tärkeintä. No nyt meni. Nyt Santeri päätti tuupata mut sinne, kun mä luisin lähteä kiertämään. Miks sä luistelit sen edessä? No vittu, olisiko mun mielestä pitänyt lähteä kartaan? Menny helvettiin siitä. Ois. Mä luulen, että Santeri lähtee kartaan. Pallo! Menetään kiekkoja loppupeliin. Ja saadaan turpaa näiltä. Remon joukkoissa on huono maine. Mä hakataan vastustajien lisäksi valsu. Ja saatte turpaa. Vähän mä hyökkäs alueen aikaa. Mitä hyökkäs alueen aikaa? Syöttöprosentti on ollut tosi. Mä oon nyt vanhe, kun ne on ottanut kans 4-2-0 lyhenteeksi. Mä jättän ihan sukkuneen Remon kautta. Kun menetit kiekon. Nyt mä riistin se takas. Menetit uudestaan. Tuplasti pahempi. Hävisit. Hävisit. Älä pistä oman maaliin sitä. Ei, kuka pyysi? Ei, syötä ne sitten. Mä syötän Remolle. Remo, haet paikkaa. Eikö mä syötän? Mäkin syötin rummulla. Monta niitä tuli vittu päälle? Varmaan vittu 3. Sieltä tuli vittu... Oi! Hei! Santeri! No hyi! Mitä? Kuka se oli? Se vähän niinku alat tanssimään, kyllä siinä lähtee muut. Mistä? No oli Marko äsken. Mä demonstroin äsken Markoa tossa keskellä puolustusaluetta. Olin kivi. Onko sä sängyssäkin aina kivi? Lahana.
Aha, no niin, lukee noin. Rumpu! Oi, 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 oi. Tänne näin, tänne syötää! Syötä. No älä sitten. Siin ne tuli! Vittu mun paska! Ei me. Me. Jinksasin. Ai. Mä sain kumminkin sen takas ja sain meidän läpi ajon, että tästä kuuluu niinku... Tästä ois niinku kuulunut syöttö plus maali mulle. Näitkö kuin hieno toi oli? Oho. Joo. Aha, noni. Noni. Tasa viis. Tasa loppupeli. Oi! Juu, port. Valsu, häpeä. Millainen tuo, hävisikö sä Valsu? Hävisikö 100-0? Vittu, mitä häviä? Valsu vois luoda omia pallejansa nyt. Se oli varma. Pitäis mun soittaa pihville. En kärkä. Juste just voitettiin. Menemmekö vielä pelaamaan? No ei ainakaan uudenkin tee. Fuck yeah. Iso Alexa pakistossa tuli. Iso Alexa. Aiku iso. Oh, niillä on Nikolas ja imuttaa tänään. Ei! Siellä on Valsu taas päällä. Noin! Kerkeen ottaa Valsu pois tässä. Ei mä otan kans. Se meni tohon ohjaimen päälle. Remo, mitä vittu? Missä Jokke on? Noni. Se oli Remon vika. Jokke. Remo. Okei, okay, hyvä. Oi, kerran Remo. mulla on maaliputki. No siinä. Hei, sieltä mulla. Joo. Onneksi. Remo. Kalastin jäädä. Hyvä Remo. Hei, nyt mä voitais tehdä semmonen tieteellinen kokeilu. Mennään rintamalla. Heittää oman maaliin. Tuo kiekko. Remo teki sen. Remo. Saatte väistää sitä maalivaa. Remo. Mä tein, mutta Remon mailasta. Santeri pikkusen estää sitä tossa. Juu, se on Remo. Var. Yräks vankeli. No niin, nyt tulee. Ei se coast syötä. Coast. Oh, mitä? Syötti. Oho, kato heti kun syöttä, niin hiljaa. Ei mene. Harmi. Harmi, kun mä oon syössä syöttä. Nyt mä en saa syöttä. Muu. Santeri, ei tee. Ei tee. Paska. Ei tee. Hyvä, että menee. Hieno maali, Santeri. Hyvä, että sä tee. Yes. Noi. Oi! Komia. Säännö. Hyvä se boksista uudella, että kuka osaa säännö. No niin. Ota jää. Vittu. Video kuuluu, Jokki tekee maali, Santeri edelleen. Ota jää. Hei, kattokaa tää. Ei vittu. Mitä helvettiä? Ei, mut kato, mä koitin maali vaan heille. Jos nyt tekisit maalin. Noi, hyvät teit. Täällä ollaan tappelemassa. Ei vittu, kyrpä! Mä oon päässyt jo kentällä. Ei, halusko joku myllään vielä? Sua haastettiin äsken, mut mä tulin hakea sun miehes. Voi paska, aika viskuksi. Voi hii! Osta mulle tanssipari. Hei. Osta aina mulle tanssipari. Mäkin hävisin. Hei, Remo tappele! Mikä vittua? Eiks täällä mulle tanssipari? Voi tanssipari. Hei, nyt hävettää. Santeri ja mä hävittiin ja Remo voitti. Saisinko vain jäähyn? Nostiin kolmosen. Niin, mestaruus yhden pisteen päässä. Gaming Monster, 0 kiekon menetystä. Wow, respect. Niin, mä en oo paska.